Pysähdy. Kato, onpa hieno kamera. Mitä? Mä en tiennyt tämmösiä on. En mäkään. Tää on niinku GoPro steroideja. Tää on vitun hyvä. Noniin. Kanateria 820 ja... On kyllä halpaa. Silloin kun me oltiin nuoria, se oli vielä 3 euroa. Inflation. Aamupalan aika kohta sitten. Nyt ollaan Lohjan ABC:llä, niin Eno asuu Lohjalla joskus. Okei. Turku on saavuttu Radisson Blu Hotelli. On kyllä vimoisen päälle hotellihuone, mutta tänä vuonna pelataan taas Gatorade Centerillä YouTube All Stars, missä vastakkain pelaa Niko ja Santun joukkue ja Roni Backin joukkue loppuun myydyllä areenalla. Tänä vuonna eroavaisuutena edellisiin vuosiin on se, että myös perjantaina on meininki, eli tänään on semmonen NHL:stä lainattu Skills Competition-setti. Mennään vähän ihmettelemään, mitä siellä tapahtuu, ja huomenna on sitten pääpäivä, niin käydään ihmettelemään myös siellä, mitä tapahtuu, mutta ei siinä mitään sen ihmeellisempää. Mennään suoraan videoaiheeseen ja palataan Gatorade Centeriltä. Tää on kyllä ihan sairasta meininkiä. Kaikki rupeaa olemaan pikkuhiljaa vimoisen päälle ja alle tunnin päästä jengi rupeaa lappaa sisään ja parin tunnin päästä alkaa meiningit. Jää on mintissä ja mestat on mintissä ja onhan tää niinku sairasta. Ihan siis on kyllä älyttömän siistit puitteet ja on täällä kyllä niinku joka vuosi ollut ihan älytön show. Saa nyt nähdä mitä tänä vuonna tulee, mutta... No niin, äijällä on taas kuviot tänne suunniteltu. Eri vuosi sama jätkä. Ja tänään käydään läpi jatkoaika. Jatkoaika. Tänä vuonna tää homma ei ratkee varsinaisella. Ja mehän aloitetaan jatkoaika itse varmasti kentällisellä Litmanen, Jokrates, Hurpur. Mitä sä sanoit? Siis mä sanoin Siim, Parkkalin, Linde. Okay. Oli siis se 3 vastaan 3. Ja sit sen jälkeen oli Hurhur, Litmanen, Jokrates. Okei. Mut miten se niinku kuvio? Niin. No niin, siis Jokrates on tossa keskellä. Joo. Nää Litmanen ja Konsta on vähän täällä alhaalla. Okei, joo. Hakeeko siis missä kiekko menee? No siis nää tekee tämmöstä Barcelona tikitakaa. Okay. Me yhdistetään nyt jalkapallovalmennus tähän jääkiekkoon. Jokrates syöttää Konstaa. Konsta syöttää Litmaselle. One-timer yläkulmaan ja kädet kattoon. Ja kypärä pois. Mä oon aina pitänyt Shadowin äärimmäisen fiksun jätkeen. Nyt sä oot osannut niinku taas ajatella niinku boksi ulkopuolelle. Et ei varmasti vihut niinku osaa ajatella tällaista. Joo. Hyvät pelaajat ei osaa oikeasti pelaa huonoja pelaajia vastaan. Se pitää ihan täysin paikkansa. Ja sillä me lähdetään jatkoon. Jos me ei voiteta, niin me ei myöskään tänään juhlita. No niin. Ei muuta kuin näihin kuvia näihin tunnelmiin. Takas studio. Eli ensin sisään tulo. Oma veikka. Tänään haetaan jo päänahto. Voitto vaan kelpaa. Sehän tässä on niinku paha. Sulla on pienet paineet. Niin jo, koska mä haluan Fredrikkiä. Märälle, ei pelkästään limulle. No näinhän se menee. Litmanen on liekimeressä. Suoraan barbecue, se lentää tohon vitun liekiheet. Jengi menee. Markut jalassa! Sulla oli kypärä päässä. No, kuvittelet sä meneväs jäälle? Ei, mutta kato, voi olla, että tulee komennus lähteä ja pakettiautoon, niin siinä on sitten hyvä olla kypäräkin päässä sitten, jos pitää nopeasti mennä. Niin. Pakko arvostaa. Kentän seksikkäin mies. No. Viimeksi näytit vähän erilaiselta. No viimeksi näytin vähän erilaiselta, mutta se on, kato, tukka kerkee kasvaa ja hoitoainetta on käytetty niin paljon, niin tää on lopputulos. Äijä näytti ihan Jaagerilta. Ensimmäinen kisa ja ensimmäinen voitto. Se oli hyvä. Äijä vaan liuku siellä ja voitti se ihan niinku 100. No ei, mutta mua pelottiin, että mun revättääks joku paikka oikeesti. Mä oon 28. Niin. Mä oon jääkiekkoilijan, no en vielä keskiässä, prime times. Mä oon junnu. Niin äijä on niinku ihan primes. Sä oot kuitenkin konkarimies, niin sä tiedät miten näihin peleihin tulee valmistautua. Niin onko sulla kovat odotukset huomiselle? No on mulla joo, ja mun on pakko sanoa, että eka vuoden mä olin krapulas. Toisen vuoden mä tulin niin rotsi auki, että niin kun mulla oli työkiireitä, ja nyt kun mulla on ollut koko viikko aikaa, niin mä oon jännittänyt niin paljon, että mulla oli eilen kuumeinen olo. Oot sä nukkunut ollenkaan? Oon mä nukkunut, mutta mä joudun vetää puranaa iltaisin, että mä en tuu yöllä kipeäksi, kun mun jännitys meinaa laukasta. Et sit mä oon niin paskana, että... Kiitos ja tsemppi. Kiitos. 113. Ei riitä. Aivan, ei. 30 kilsaa hitaammin kuin Veikka Markkanen äsken. Niin. Juma. Ei riitä mikään. Paino eteen. Se on mun Mitä pitäisi tehdä? Taitokisa. No siinä just näytettiin. Linde ja
maalipaineen. Ei sit se ei toimi. Ei. Tää on nyt, tää ratkaisee. Varmaan. Tulit sä tänne tekemään muuta kuin meet Fredrikkiin vai? Meet sä tänään Fredrikkiin? Mä vien voittoon tässä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Kellokin alkaa olla Kello on 15 tonnia. Joo, jotain sinne päin. Ei olisi alle. Kohta röpö mennään. Mitä veikkaat? Kumpi voittaa tänä ottelun? Paljon peli päättyy? En mä pelin päättymisestä tiedä, mutta 2 maalilla voitetaan. 2 maalilla voitetaan. Onko se niinku 2-0? Koska Salmelainenhan on ihan muuri. No siis se voi olla sit 2-0 tai sit se voi olla vaikka 4-2. Niin se on ihan 2 maalilla. 2 maalilla. Mitä veikkaat? Tuleeko tänään paljon maaleja vai onko tänään semmoista niinku rauhallisempaa, easimpia peliä? Koska viime vuosina ollaan nähty aika paljon. Siis mä veikkaan, että tänä vuonna tulee toiseen päätyy aika paljon maaleja. Tai silleen niinku, että joka vuosi me ollaan oltu tappiolla lähtötilanteessa. Niin tänä vuonna me ei olla se joukkue, joka ottaa sen ekan maalin sinne häkkiinsä. Joo, siis no viime vuonnakin 4-1 ensimmäisen erän jälkeen tappiolla ja sen jälkeenhän sä sit rupesit ottaa vähän joukkuetta reppu selkää ja otit vähän roolia siellä kentällä ja sitten se homma kääntyikin ihan päälailleen, mutta no Märälle on luvattu 2000 € 10 maalista. Mitä veikkaat, tekeekö 20 maalia? No ei ehkä se ihan 10 kuitenkaan kehtaa, mutta varmaan toi 3 maalia, jos se kehtaa. Niin ilmanen dona kuitenkin. Niin, kyllä. Noniin. Mä ymmärrän, miten toi niinku rintapanssari pysyy vielä kasassa. Joo. On se. Onks tuolla tehty se ratkaisumaali viime Täällä on vuonna? tehty ratkaisumaali tällä, näin ja näillä kyynäreillä. Ja just sanoin, että jos miettii niinku mun vedot viimeiseen 2 vuoteen, niitä on 1 ja sillä tehtiin maali. Tänään tulee toinen, katsotaan. Yritetään ainakin, jos tulee paikka. Sitten mennään, come on! Vitsi äijä on pitkä. Siis, sun maila on pitempi kuin Joona. About. Niin. Siis se on oikeesti, me mitattiin, niin toi oli ehkä 10 senttiä pitää. Ja pitempi kuin GoPro päässä. Kamasus! Mennään vähän nautiskelee. Pieni hikipintaa. Ei revitellä liikaa. Mestaruuskone. Jatkaa siitä, mihin viime vuonna jäi. Uusia vahvistuksia. Team Liivik! Se on showtime kohta. Näin se on. Mestari tulee aina paikalle kuin paikalle myöhään. Se on niinku äijän niinku allekirjoitus. Siitä niinku aina ihan sama mitä tapahtuu, on se Gillan peli, on se mikä ihan tahansa sama peli, äijä ajalla myöhässä. Ai ei, mä ajalla. Totta, kaikki muut on ollut jo 15 minuuttia jälleen, jos Vengari pistää vielä luistimiin. Ja luistimia tässä pistetään. No mut isot starat on erikseen. Ei, mut siis se on kyse se, että se pitää ajoittaa asioita. Se on totta. Ei, se rehellis mä nukuin pommiin. No mut hei, sä pistät näytöt kentälle, niin ei silloin väliä. Yritetään pistää näytöt kentälle. Teetkö maaleja tänään? Maaleja mä en usko, mutta mulle maali on se, kun mä ajelen saaristo. Se on niinku mulle pistät yksi se maali. ihan niinku, Mä ihan pistän nippuun. sen ihan niinku. Se on hyvä. Et ei nähdä Gillan treenissä. Mennään näillä. Me ei kuuluta tänne. Ei. Siis me ollaan ihan turisteja. Mulla on ihan semmonen fiilis nyt, että tää pelleshow loppuu nyt ja mä lähden himaan. Tää on kyllä älytöntä. Mökki myyty loppuun ja... Veikka, anna sille! Minne laittaa? Come on! Mulle tätä. Tää on tähän tottu. Sä oot tottunut voittamaan. Come on! Mä tiesin, että sulla voi luottaa. Jaajo kävi painaa 2-0 maali, mutta Jaajo on tottunut tekemään maaleja. Viime kaudella hän lanseerasi, että jos haluat saada pizzoja, niin mene pizzeriaan. Jos haluat maaleja, tee maaleja, mene maalille. Niin toi on noin helppoa. Jälleen kerran oikein hyvä valinta. Oli. Siitä me ollaan molemmat vastuussa. Mehän päätettiin noin. Näinhän se meni. Siis tämähän on hyvä mielen ottelu. Tää on kaukana siitä. Oli ihan hieno. Ensimmäinen erä 4-2. Siitä on ihan hyvä jatkaa toka erää, mutta vastustajat sai vähän pikkupahan pukukoppimaalin tohon. Sitä ei olisi ehkä saanut päästä, mutta pitää viihdettä yllä. Kyllä vaan kihuillekin pitää antaa vähän. Kyllä. Ei tuli liian paha mieli, tuli
viimeinen 20 minuuttia. Me Jaakon kanssa haluttiin ottaa pieni rooli tästä. Jaakko, millä me lähdetään ensin? No me lähdetään sillä, että klassinenhan näissä peleissä on se, että me ei pelata kivitaloista, me ei pelata työpaikoista, mutta me pelataan fiiliksistä, kokemuksista ja ystävistä ja tästä illasta. Se on kivempaa ottaa se voittokuva, juhliin yhdessä, me saadaan niitä fiiliksiä. Mennään kovaa alkuun, mut hymyssä suin, luistellaan täysiä, mut ei ihan vitun täysiä, mut pidetään hauskaa. Teette sitten mitä? Tullaan voittaa tää matsi. Kiva, että FIFA-nuupikin tekee kerran pelimaaliin, kun vetää 25 kuntia, niin se on ihan ok. Kiva, että 1/25 tuppaa. On. Tulee vaihtoaitio eteen tuulettaa, kun pistää se 1/25 verran maaliin. Niin, 2 maalin takaa jossa, mutta mikäs siinä? Come on, Jake! Let's go! Kävi pistää pikku FIFA-nuupille takaisin. Terkkui sinne toiselle vaihtoaitiolle. Eiköhän täällä on peli ole pelattu. Mulla oli yksi pelillinen toiveessa, ei yksinä piti olla teitä. Niin tuli, mut ei niin paljon. Isot silmät. Vaikka toinen erä oli vaikea, niin kaikki painot täysin. Selvittiin siitä, 3 sopi selvästi painettiin. Hei, come on! Nyt me ollaan kaikki ihan saatana, niin alueelle takaa Ronille, koska Ronille... Vihdoin ja viimein saavuttu hotellille takas. Aivan älyttömän upea viikonloppu takana. Eilen vedettiin vähän skills competitionia. Tänään oli pääpäivä eli pelipäivä. Oli ihan uskomaton matsi, uskomaton show. Todella upea tapahtuma jälleen kerran. Tänä vuonna oli taas hienompi show kuin mitä se oli viime vuonna. Ja toivottavasti ensi vuonna on taas astetta hienompi, vaikka en oikein osaa sanoa enää edes, miten tästä voi edes parantaa. Mutta onneksi ei ole mun murhe suunnitella näitä juttuja. Kiitos kaikille tiimikavereille, kiitos kaikille Kidingsme edustajille. Erityiskiitos Ronille, että sain olla jälleen kerran osana tätä älyttömän hienoa tapahtumaa. Innolla otetaan jo ensi vuotta. Jos tykkäsit videosta, pistä klassisesti tykkäystä. Jos tässä oli jotain hyvää tai huonoa, niin kommentoi ihmeessä alas. Kaikki kommentit otetaan ilomielin vastaan. Alhaalta löytyy myös klassisesti kaikki somet, mistä meikäläinen löytyy, ja ei siinä mitään. Kiitos todella paljon, että katsoit videon. Palataan seuraavan parissa. Adios. Mieluummin nyrkki perseessä, kun se on Lohjalla. No, mutta se pitää paikkansa vieläkin. Vieläkin pitää? Pitää, okay. joo.